No niin, oikein hyvää iltapäivää kaikille. Arvoisa eduskunnan ensimmäinen varapuhemies, europarlamentaarikko ja STT:n vastaava päätoimittaja ja professori Emilia Korkea-aho ja arvoisat muut seminaariväki. Tervetuloa tähän Avoin hyvä paha loppari -keskustelutilaisuuteen. Niin, millaisia me lopparit olemme? Hyviä vai pahoja? Keiden asialla? Miksi? Miten avoimesti, eettisesti, vaikuttavasti me hommat hoidetaan? Missä milloinkin, ehkä Helsingissä, Brysselissä ja muualla. Ja miksi ihmeessä meitä pitää nyt alkaa säännellä? Näistä keskustelemme tunnin ajan. Tervetuloa vielä kerran. Vaikuttaja, edunvalvoja, vaikuttajaviestiä, loppari, niitä useita nimiä on henkilöillä, jotka tekevät vaikuttamistyötä. No, jokainen saa kutsua avoimesti itseään kuvaavallaan, joka kuvaa itseään ja omasta mielestään hyvä sana. No, mä oon aina ajatellut, että mä oon tehnyt työuralla ihan kunniallisia hommia. Aina sieltä K-kaupan lihatiskiltä alkaen ja ylioppilaskuntapoliitikkona ja politiikan taustahommissa ja journalistina. Ja kyllä silloin kun mä 11 vuotta sitten aloitin silloisessa Finanssialan keskusliitossa, niin oivalsin aika nopeasti olevani loppari. Enkä säikähtänyt pätkääkään sitä, että perinteisesti sanaan loppari liittyy epämääräisyyttä, salakähmäisyyttä, hähmäisyyttä. Ja kaikki me tiedämme sen sanan etymologian, eli käytävään odotustilaan, erityisesti parlamenttitalon aulaan, eli englannin kielen loppisanaan, sieltä se lähtee. No, ehkä Washingtonin tai Lontoon lopuissa kaikki toiminta ei ole ollut aina niin puhtoista, mutta lopparisanahan on uinut jo pikkuhiljaa jo viime vuosituhannen lopulla, kun liityttiin EU-hun. Mämmilä-sarjakuvan maalaismiljöössä puhuttiin Rysselin loppareista. Eli loppari on ihan kunniallinen tehtävä, koska loppaaminen on osa avointa ja moniarvoista demokratiaa. Se on sitä vuoropuhelua ja kyllähän sillä pyritään vaikuttamaan yhteiskunnallisiin päätöksiin. Ja mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että ja onneksi suomalaisessa politiikassa yleensäkin niin kuin pääsääntöisesti päättäjät ajattelevat, että he pyrkivät kuuntelemaan eri tahoja, ei vain siihen omaan viiteryhmäänsä. Joskus käy niinkin kyllä. Eikä nähdä sitten kokonaisuutta, eikä pystytä sitten välttämättä edistämään asioita demokraattisessa prosessissa. No, me kaikki tiedetään, että se päättäjien tavoittaminen, että se on hyvä, että se päättäjien tavoittaminen on sujuvaa ja yhteiskunnan toimijat oppivat perustelemaan asiansa niin, että he tulevat kuulluiksi. Kannat tiedetään ajoissa ja niiden ajajat tiedetään. Ja kyllä mä näen sen, että mitä aktiivisemmin loppari tapaa ja perustelee, sitä paremmin hän hoitaa tehtävänsä. Ja se on sitä osa demokratiaa. Ja uskon vahvasti, että mitä laadukkaampia, että sitä laadukkaampia lakeja syntyy, mitä moniarvoisempaa ja avoimempaa vuoropuhelu on. Mutta kyllähän se näin on, että se vuoropuhelun on oltava mahdollisimman avointa, eikä siihen saa liittyä mitään asiatonta vaikuttamista.
Ja sen takia on hienoa, että Suomessa ensi vuoden alusta alkaen tulee voimaan lobbauksen avoimuusrekisteri. Ja täällä varmasti kaikki tietää, että se lisää toivottavasti todellakin sitä vaikuttamisen avoimuutta yhteydenpidossa ministeriöihin ja eduskuntaan. Ja kyllä mä näen, että se myös parantaa lobbauksen hyväksyttävyyttä osana tätä demokraattista lainvalmistelua ja päätöksentekoa. Niin, ja sitten tässä viime helmikuun lopussa hyväksytyssä avoimuusrekisterilaissa niin kun eka kerta on tainnut uida sana lobbaus, vaikka pykälissä puhutaan vaikuttamisesta, mutta kyllä siellä perusteluissa käytetään sanaa lobbaus. Ja kaiken lisäksi tämä laki on hyvin edistyksellinen, joka tulee voimaan. No, ja ensimmäinen laatuaan Pohjoismaissa. Sekin on aika hieno juttu. Ja me kaikki tiedetään, että Brysselissä on säädöksiä yhteydenpidosta EUn komission ja parlamenttiin, mutta mä olettaisin, ja varmasti tänään kuullaan tuossa keskustelussakin, niin eiköhän EUn avoimuussäädöksien kehittämisessä voitaisiin ottaa myös mallia Suomesta. Lobbarien etu on tietenkin huolehtia työnsä asiallisuudesta. Vaikuttamistyötä tekevien verkosto Edunvalvontafoorumi julkaisi jo vuonna 2014 edunvalvonnan eettiset periaatteet, joihin sitoutuivat kaikki merkittävät alan ammattilaiset. Nyt tämän avoimuusrekisterilain myötä Valtiontalouden tarkastusvirasto asetti avoimuusrekisterin neuvottelukunnan, joka edustaa laajalti eri rekisterin käyttäjiä ja muita sidosryhmiä ja tutkijoita, viranomaisia. Eli neuvottelukunnan tehtävänä on seurata avoimuusrekisterin toimintaa, tehdä aloitteita sen kehittämiseksi. Mutta yksi keskeinen tehtävä sillä on kehittää hyvää edunvalvontakulttuuria, ja parhaillaan se laatiikin hyvää edunvalvontatapaa koskevat suositukset. Ensi kesään mennessä ne on hyväksytty. Tällä hetkellä niitä on kutsuttu avoimen lobbauksen eettisiksi suosituksiksi. Eli niiden suositusten myötä on tarkoitus myös edistää sitä avoimuusrekisterilain tavoitteiden toteutumista, mutta myös sitä, että tietynlaista yhtenäistä kulttuuria syntyy. No, minä itse pidän keskeisenä, että suosituksiin kirjataan muun muassa se, että lobbarin on tuotava ilmi, mitä ja kenen etuja hän ajaa ja mitä tavoittelee. Ja jollain tavalla myös sekin pitäisi siihen sisällyttää, että kun kaikki asiat eivät ole todellakaan sellaisia, että kaikki ajattelee samalla tavalla. Että jos asia on ristiriitainen tai erimielinen, niin sekin pitäisi lobbarin kyetä tuomaan esille. Ei saa pukea yksimielisyyden kaapuun asiaa, jos ei sitä ole. Ja keskeinen juttu on myös se, että lobbarin on tuotava ilmi myös omat sidonnaisuudet. Eli lobbarin tehtävät on pidettävä tiukasti erillään henkilökohtaisesta toiminnasta esimerkiksi poliittisessa puolueessa. Ja jos toimii itsekin päätöksentekijänä, niin on jäävättävä itsensä asioissa, joissa on aiemmin toiminut lobbarina. Ja tietenkin se, että lobbari on kuunteleva ja asiallinen, kunnioittaa toisten mielipiteitä, eikä pyri millään tavalla manipuloimaan. Olen ylpeä, että Finanssiala ry on ollut erittäin edelläkävijä lobbauksen avoimuudessa. Ja siihen meillä Finanssiala ry:ssä on vahvasti sitouduttu. Mä olen itse monien muiden kanssa kovasti lobannut tätä avoimuusrekisteriä ja olen kohdannut sellaisia kriittisiä kommentteja aina matkan varrella, että miksi ihmeessä sä Tuomo lobbaat tätä avoimuusrekisteriä, että mehän kaikki Suomessa tunnetaan toisemme ja me ollaan niin pieni maa, että ei me tarvita mitään tällaista.
sääntelyä ja tämmöistä rekisteriä. Ja kyllä mä oon näille kriitikoille aina sanonut silloin, kokeneillekin valtionpäivämiehille, että juuri sen takia me tarvitsemme. Me olemme pieni maa ja me helposti tunnemme toinen toisemme. Meidän on tiedettävä, kuka on milläkin asialla milloinkin. Seuraavaksi me siirrymme siihen kuuntelemaan, että miten tämä avoimuusrekisterivalmistelu lähti käyntiin. Eli keskustelun virittää puheenvuorollaan eduskunnan ensimmäinen varapuhemies Paula Risikko, jonka puhemieskaudella keväällä 2019 paalutettiin lobbauksen avoimuusrekisterin valmistelun periaatteet. Sen jälkeen sitten siirrymme, mikä on lobbauksen rooli poliittisessa päätöksenteossa, kaiken kaikkiaan, miten media, tutkimusmaailma arvioi suomalaista lobbausta ja miltä suomalainen lobbaus näyttäytyy EU-näkökulmasta. Mutta nyt lähdetään liikkeelle. Tervetuloa varapuhemies Paula Risikko. No niin, arvoisa keskusteluväki, hyvät kuulijat, ensiksikin Tuomolle lämpimät onnittelut. Eiköhän me anneta sille ihan aplodit. Hienoa viettää syntymäpäivä tällaisessa tilaisuudessa, eikö niin? Mutta tämähän sopii kyllä Tuomolle näin. No niin, arvoisat kuulijat, olen poliittisena päättäjänä pitänyt aina keskeisenä ohjenuorana, että ennen päätöksentekoa on viisasta kuunnella eri osapuolten näkemyksiä ja asiantuntemusta ja mahdollisimman laajasti. Laadukkaita ja kestäviä päätöksiä syntyy avoimen ja moniäänisen valmistelun pohjalta. Tässä työssä tarvitaan eri asiantuntija- ja intressitahoja. He tuovat oman osaamisensa yhteiseen valmistelupöytään. On tärkeää ymmärtää päätösten kaikki vaikutukset ja myös yhteisvaikutukset ennen kuin lopullisia päätöksiä tehdään. Aikoinaansa tuolla, kun Pia Pohjankaaskin muun muassa oltiin siellä ministeriössä, niin eräänkin kerran aina kun tuotiin luonnosta hallituksen esityksestä, niin aina kyllä sanoin, että kuinka paljon tässä on haittavaikutuksia ja mitkä on hyvät vaikutukset ja onko enemmän hyviä kuin huonoja. Koska joskushan niin kuin ymmärrätte, niin jotkut sellaiset hallituksen esitykset, joissa on myös haittavaikutuksia, niin ne pitää kuitenkin sitten olla sellaisia, että siellä on enemmän hyviä vaikutuksia kuin haittavaikutuksia. Kaikissa on jotain haittavaikutuksiakin, sekin pitää muistaa ja aina arvioida. Ja ne itse asiassa ne kaikki haittavaikutukset, mutta myöskin ne hyvät vaikutukset tulee yleensä siinä, että avoimesti valmistellaan, avoimesti keskustellaan niiden tahojen kanssa, ketä tämä koskee. Lobbaus on edunvalvontaa, jonka tarkoitus on vaikuttaa keskustelulla, asiantuntemuksella ja tiedolla päätöksentekoon. Päätöksiä ei missään tapauksessa saa ulkoistaa, vaan kyllä meidän poliitikkojen on kannettava vastuumme päätöksistä. Mutta meillä on vastuu myös kuunnella eri tahoja ja sitten tehdä se yhteenveto. Poliittisen päätöksenteon avoimuus vahvistuu, kun vuodenvaihteessa tulee voimaan lobbauksen avoimuusrekisteri. Peruspaalut avoimuusrekisterille asetti keväällä 2019 työskennellyt parlamentaarinen työryhmä, jota johdin eduskunnan puhemiehenä. Tämä oli yksi sellainen, kun olin toista vuotta puhemiehenä, niin täytyy myöntää, että tämä oli yksi sellainen asia, mikä otti askeleen siinä aikana. Kiitos Tuomon, olit silloin hyvin aktiivinen siitä ja otit aikoinansa yhteyttäkin siihen, että mistä se nyt, ja pohdittiin yhdessä, miten lähdetään sitä viemään. Ja sitten puhemiehen tehtävistä käsin ajattelin, että mikä se kaikkein parhainta olisi, kun että parlamentaarikot tällaisena niin kuin parlamentaarisena ryhmänä, eli kaikista ryhmistä oli siinä mukana, niin että lähdetään yhdessä sitä pohtimaan, koska aina piti miettiä, että kun sehän tarvitsi tämä avoimuusrekisteri, tarvitsi sitten hallitusohjelmakirjauksen, ja koskaanhan ei koskaan edellisellä kaudella tiedä, että ketä siellä hallituksessa sitten on, ja kun tarvitaan hallitusohjelmakirjaus, niin varmistettiin se sillä tavalla, että oli kaikista ryhmistä siinä sitten mukana.
Työryhmä asetti tavoitteeksi, että päättäjät saavat rekisteristä tietoa heihin vaikuttavien tahojen ja toimijoiden roolista. Kansalaiset saavat rekisteristä tietoa toimijoista, jotka pyrkivät vaikuttamaan päätöksentekoon, ja lobbausta ja vaikuttamistyötä tekevät voivat rekisterin avulla avata toimintaansa. Eli win-win tilanne, kaikille jotain. Eduskunnalla on ollut aivan erityisen vahva intressi vaikuttaa lobbauksen säätelyyn. Eduskunnan säätämät lait ovat kansallisen päätöksenteon perusta. Lisäksi Suomen kannat EU:n päätöksentekoon ovat eduskunnan valvonnassa. Eduskunta vaikuttaa välillisesti myös päätöksenteon toimeenpanoon. Hallitus ja sen yksittäiset ministerit toimivat eduskunnan luottamuksen varassa. Parlamentaarinen työryhmä tuolloin esitti yksimielisesti, että Suomeen on luotava lakisääteinen avoimuusrekisteri, eli niin kutsuttu lobbarirekisteri. Kaikki puolueet sitoutuivat siihen, että rekisterin luominen kirjataan seuraavaan hallitusohjelmaan, ja näin tapahtuikin vuoden 1919 eduskuntavaalien jälkeen. Työryhmäni linjasi, että sääntelyn kohteena olisi aluksi valtion toiminnan taso, myöhemmin vasta kunta- ja aluehallinto. Jyväskylän yliopiston lobbauksen nykytila Suomessa -tutkimuksen mukaan kansanedustajat, ministerit ja ministeriön korkeimmat virkamiehet kohtaavat eniten lobbaamista. Valtion virastot sen sijaan eivät tutkimuksen mukaan näyttäydy keskeisenä lobbauksen kohteena. Tutkimuskin tuki sitä, että avoimuusrekisterin soveltamisalaksi olisi viisasta ottaa ensivaiheessa eduskunta ja ministeriöt. Rekisterin laajentaminen esimerkiksi valtion virastoihin sekä kunta- ja hyvinvointialuetasolle on hyvä ottaa pohdintaan vasta sitten, kun on kokemuksia muutamalta vuodelta rekisterin toimivuudesta. Kyllähän tähän prosessin eri vaiheisiin on kuulunut myös se, että kun tätä sitten alettiin tehdä ja tehdään sitä lainsäädäntöä, niin kyllähän siellä sitten erilaisia intressejä oli, että mihinkä se pitäisi laajentaa. Ja sitä muutaman kerran keskusteltiinkin, Tuomo, sinun kanssasi siitä, että kun se parlamentaarinen ryhmä ehdottomasti linjasi sen, että lähdetään tästä valtionhallinnon tasosta, niin voitte vaan kuvitella, että sitten kun saman pöydän ääressä eri tahot keskustelevat, niin siellä tulee sitten nälkä kasvaa syödessä, mutta kun aina pitää muistaa, että mikä on järkevintä ja mistä se kannattaa aloittaa, ja mielestäni on erittäin hyvä, että se aloitetaan valtakunnan tasolta. Lobbaukseen liittyvää avoimuusrekisteriä ei tarvita sen takia, että Suomessa olisi ongelma tästä lobbauksesta ja lobbauksessa. Lobbaus on meillä hyvin eettisesti korkeatasoista. Yksi keskeinen periaate on, että lisääntyvä avoimuus turvaa sen, että kaikki äänet pääsevät varmasti kuultaviksi. Avoimuus varmistaa myös sen, että lobbaamiseen ei pesiydy epäasiallisia vaikuttamistapoja. Suomen menestymisen vahva voima on ollut monipuolinen yhteistyö julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin kesken. Tätä kolmiyhteyttä ei uudella sääntelyllä pidä tietenkään vaikeuttaa. Avoimuusrekisteriin ilmoitetaan pitkäjänteisestä ja suunnitelmallisesta vaikuttamistoiminnasta. Kaikkea yhteydenpitoa ei pidä kirjata. Tästä silloin muistan, kun siinä työryhmässäkin pohdittiin, että jos nyt esimerkiksi naapurin isäntä käy eduskunnassa kahvilla, niin pitääkö se kirjata sinne ja kuinka tarkasti ja mitä naapurin isännän kanssa on keskusteltu tai emännän kanssa, niin tässä nyt kuitenkin sit todellakin se selvä raja on, että mistä on kysymys. Eli kaikkea yhteydenpitoa ei pidä kirjata. Ilmoitusta ei tarvitse tehdä, jos vaikuttamistoiminta on pienimuotoista. Se tarkoittaa enintään 5 yksittäistä yhteydenottoa yhteen tai useampaan vaikuttamistoiminnan kohteeseen 1 kalenterivuoden aikana. Tämähän on ihan lakisääteisesti siellä rajattu. Tällä poikkeuksella turvataan esimerkiksi kansanedustajien yhteydenpito vaalipiirinsä yrityksiin ja yhdistyksiin. Sääntely ei myöskään koske yksittäisten kansalaisten yhteydenottoja kansanedustajiin omissa asioissaan ja huolissaan. Avoimuusrekisteri on valmisteltu poikkeuksellisen avoimesti ja valmisteluprosessissa on otettu huomioon sidosryhmien näkemyksiä. Kyse on täysin uudesta lainsäädännöstä, joten tärkeää on ollut varmistaa valmistelussa lobbauksen toimintakentän ja tapojen tuntemus. Avoimuusrekisterin pitää vahvistaa avoimuutta, mutta vaikuttamistyölle tekeville toimijoille ei saa syntyä liian raskasta hallinnollista taakkaa tästä sääntelystä. Toivottavasti Valtiontalouden tarkastusviraston johdolla verkkopohjaisesta avoimuusrekisteristä tulee sekä teknisesti että toiminnallisesti helppo ja käyttäjäystävällinen. VTV on tietojeni mukaan hyvin ansiokkaasti opastanut ja viestinyt eri toimijoita rekisteristä. Jatkossakin on tarjottavana ohjeita
tarjottava ja on tarjottavanakin ohjeita ja opastusta neuvontaa rekisterin käyttäjille sekä lobbareille että meille lobbauksen kohteille. Pidän erittäin tärkeänä avoimuusrekisterilakiin, että kun siihen tuli säädös, että VTV:n on asetettava avoimuusrekisterin neuvottelukunta, joka edustaa laajasti rekisterin eri käyttäjiä ja siihen kuuluu ilmoitusvelvollisten edustajia, tutkijoita ja viranomaisia. Neuvottelukunnan tehtävänä on seurata rekisterin toimintaa, tehdä aloitteita sen kehittämiseksi ja toimia virallisena yhteistyöelimenä sidosryhmille. Neuvottelukunnan tehtäväksi on laissa asetettu hyvän edunvalvontakulttuurin edistäminen. Kuten neuvottelukunnan puheenjohtaja Tuomo Yli-Huttula avauspuheenvuorossaan kertoi, neuvottelukunta laatii ensi kesään mennessä hyvän edunvalvontatapaa koskevat eettiset suositukset. Eduskunta edellytti lain hyväksymisen yhteydessä, että avoimuusrekisterilain toimivuutta ja vaikutuksia seurataan laaja-alaisesti ja kattavasti sekä rekisteriä edelleen kehitetään saatujen kokemusten perusteella. VTV tekee vuosittain eduskunnalle vuosiraportin rekisterin toiminnasta ja valvonnasta. Tärkeää on, ettei avoimuusrekisterilaki vähennä kansalaisyhteiskunnan tai yritysten yhteiskunnallista aktiivisuutta eikä nosta kynnystä olla yhteydessä poliittisiin päättäjiin. Luotan, että se entisestään vahvistaa sujuvaa ja avointa vuoropuhelua eri intressitahojen ja päättäjien välillä ja siten lisää luottamusta. Kiitos tästä tilaisuuden järjestämisestä ja nyt voimme todella olla tyytyväisiä siitä, että tämä on vihdoinkin tänne saatu ja Pohjoismaiden ensimmäisenä ollaan. Sitäkin me käytiin silloin, että meidän pitäisi saada tämä ensimmäisenä ja saatiin me. Se on kuin pohjalainen kateus, se vie eteenpäin. Me ei koskaan kadehdi toiselta pois, vaan itselle kanssa. Ja nyt ja tämä on yksi esimerkki siitä. Mukavaa päivää meille kaikille. Kiitollinen tehtävä olla tässä pienen purtavan ja kuohuvan välissä. Aikataulukin on mennyt jo vähän pitkäksi, joten enää ei ole kauhean pitkään puhua. Tuo Karusen Jussi melkein jo paljasti tämän salaliiton, mikä meidän kaikkea tässä yhdistää, että on niin pienet piirit Suomessa, että kun tulin tänne, nykyisin olin Tuomon esihenkilö, kun olen tänne tullut töihin 10 kuukautta sitten, niin sitä ennen kyllä niin jo ollaan oltu kollegoita ja ystäviä jo varmaan yli 20 vuoden ajan näin muistelisi, mutta ihan kaikkeen muista. Ja tässä täytyy, Minna siellä antoi hyviä ohjeita jäävyydestä ja muusta, niin täytyy yrittää aina nämä asiat pitää tiukasti mielessä ja niin nytkin. Tosiaan niin kuin sanottua, niin journalistina on aikaisemmin toiminut ja tätä uutta toimialaa ja lobbarin roolia on nyt sitten, täytyy itsekin todeta, että pientä Jaakobinpainia ja ammatti-identiteetin muutosta tuli tässä käytyä kyllä tämän vuoden aikana, mutta seuraa tätä avoimuusrekisteristä käytävää keskustelua, niin ja niin kuin journalismikin, niin myös tämä lobbaus niin perustuu vahvaan ja luotettavaan itsesäätelyyn, että se on niin kuin hyvin keskeinen asia tässä. Ja myös lobbaamisen tämä avoimuusrekisteri niin on lähtenyt ainakin osittain liikkeelle siitä, että toimiala itse on ollut siinä niin kuin hyvin aktiivinen. Ja logiikka on sama kuin journalismissakin, että itsesäätelyn pitää olla tiukempaa kuin se lainsäädäntö. Kaikki journalistit tietää tämän, että miten JSN toimii ja miten toimitaan, niin, mitkä on toimialan eettiset käytännöt ja muuten, niin ne pitää olla lainsäädäntöä tiukempia, tai muuten niistä ei ole oikeastaan sitten juuri hyötyä. Ja paitsi, että nämä itsesäätelyn käytännöt on tiukempia, niin toimialan, jos voi käyttää tämmöistä vähän poliittisesti latautunutta sanaa, niin toimialan edistyksellisimmät toimijat myös omaksuvat uusia käytäntöjä etulinjassa. Eli Finanssiala ry on jo muutaman viime vuoden ajan valmistautunut avoimuusrekisterin tuloon, ja siitä haluan tietysti esittää Tuomolle lämpimät kiitokset, koska olet sitä täällä meillekin niin kuin potkinut eteenpäin näitä asioita, ja olet omalta osaltasi ollut viemässä tätäkin edunvalvontaorganisaatiota avoimempaan suuntaan. Ja edelläkävijöiden joukossa on tosiaan ihan hyvä kulkea. Ja tästä edelläkävijyydestä tulee meille ihan käytännönkin kilpailuetu, että kun mä tapaan kollegoita kaupungilla, niin kun lobbaustapaamista pitää ensi vuodesta lähtien raportoida, niin olen voinut aika rintarottingilla sanoa, että tämä prosessi on ollut Finanssiala ry:ssä jo
ihan hyvässä kunnossa, ollaan luotu siihen systeemit ja monet kollegaorganisaatiot vielä tähän valmistautuu, mutta varmasti Tuomalta saa ihan hyviä neuvoja siihenkin, että miten tämä kannattaa toteuttaa. Ja ensi vuoden aikana sitten niin pitää katsoa, että miten nämä käytännöt lähtee muotoutumaan. Se on tosi, niin kuin Minna sanoi, niin se jää nähtäväksi. Se on meillä entisilläkin toimittajilla hyvä sana aina todeta, että miten nämä käytännöt menee. Ja mä todella toivon, että tästä avoimuusrekisteristä tulee aidosti demokratiaa, avoimuutta ja sitten tätä äsken mainittua päätöksenteon laatua niin palveleva järjestely. Koska finanssialan lobbarina, niin mä en malta olla sanomatta sitä, että lähtökohtaisesti toki me lämpimästi aina kannatetaan sitä, että kaikkea byrokratiaa raportoidaan pikemminkin karsitaan ja vähennetään, ja nythän sitä vähän lisätään, mutta olkoon sitten niin, että tämä avoimuusrekisteri, niin se on sitten tämän säännön vahvistava poikkeus ja palvelee sitten yhteiskunnan etua hyvällä tavalla. Todella toivon, että siitä tulee hyvä järjestely. Ja tosiaan niin kyllä se meitä etabloituneita toimijoita sitten auttaa, kun olemme siellä vahvasti mukana. Ja tosiaan niin uskon minäkin siihen, että vaikka se mediaa niin paljon kiinnostaisikaan, niin kyllä siellä kollegat vähän katsoo, että miten kukakin on toiminut. Ja uskon, että meidänkin jäsenyritykset varmaan ihan kilpaileekin siitä keskenään, että kuka on ollut aktiivisin missäkin omassa asiassa. Näillä sanoilla kiitoksia tästä mielenkiintoisesta seminaarista ja nyt sitten tilaisuuden isäntänä tässä niin tarjoamme mielellämme lasin kuohuvaa ja pientä purtavaa. Ja oikein mukavaa joulun odotusta, se tulee muuten paljon äkkeämmin kuin luulemmekaan. Kiitoksia.